silloin, kun Suomessa tuulee ja tänne muodostuu tommosia surffiaaltoja, niin silloin, kun niitä tulee, niin kannattaa lähteä. Lähtee rannassa, niin se eka haaste on sille, että siellä tavallaan kun ei ole jalkoja, ne on siellä kajakin sisällä, niin pitäisi päästä siihen veteen, että ne tulee ne aallot ja sitten ne lähtee pois. Että päästäisiin just kajakin sisään, kun se aalto lähtee pois. Ja sit vähän hypitään ja annetaan vähän vauhtia. Siinä on ehkä semmoinen 15 metriä, kun on aika semmoista turvallista, ei tule niitä murtuvia aaltoja. Sitten ne rupeaa murtua. Jos se aukkopeite ei ole kiinni ennen kuin sieltä tulee vettä, niin se tulee suoraan kajakin sisään. Että niillä voimilla se adrenaliini, mitä tulee niistä hyvistä surfeista, niin niillä elää aika kauan. Siinä on hyvin monta riskiä ja hypotermian riski on kaiken iso siinä. Ja kylmyyden taistelu, että niin kauan kuin liikkuu, niin on lämmintä. Mutta ei tarvitse mennä puoli minuuttiakaan sen jälkeen, niin heti kylmenee. Termarista lämmintä vettä pelastusliivin päälle ja hyvin nopeasti vetoketju aukeaa, pelastusliivi pois ja sitten lämmintä vaatteita päälle. Et sä oot kuitenkin hikinen siellä alla, niin siihen menee muutama minuutti, niin sä oot ihan jäässä. Se tunne, mikä sulla itsellä on, niin se on vaikea jakaa. Et se on semmoinen niinku vähän voittajan tunne, että jes, mä voitin sen luonnon, että mä pysynkin mukana.